Strategian suurin puute, jopa virhe, on se, että strategialla ei ole jujua. Suomenkielinen sana juju on hieno. Se tarkoittaa logiikkaa, jota kaikki ei välttämättä ole tullut ajatelleeksi. Juju erottaa meidät kilpailusta. Jos strategia on vain yksiköiden erillisiä tekemisiä, niiden välillä ei ole jujua. Mikä on se liima, joka yhdistää tärkeät fokusalueet, joka luo voittavan pelin? Se on se juju. Koeta kirjoittaa tämä lause loppuun. Strategiamme on. Sitten teet testi. Onko lauseessa vain lista erillistekemisiä? Mikä on niitä yhdistävä juju? Yhdistävä tekijä erottaa meidät kilpailusta valitulle asiakassegmentille. Juju on innostava. Selvitä se porukkasi kanssa.